ystävät rakkaat. Ei oo mikään vlogi. Tää on enemmän sellainen nopea matkustus, mutta me mennään Las Vegasiin sit San Josein. Ja vastahan sitä. Kello on niinku 8 illalla. Me asun huomen 4 heipat 8 aamulla. Ja sit me kyllä nähdään niitä ensi viikolla. Koska mä sanon 5 päivää. Nähdään ne keskiviikkoa. Niin. Mä haluan käydä South Lake Ostarilla taas, koska mä haluan käydä Hot Topicissa, kun mä osin tän. Mä haluan nyt korvikset niin pahasti, koska mä paskoin niitä korvikset. Mun lempikorvikset, mä paskoin täällä. Ja se nukkui niillä. Mä uudin tänne pois. Lähes nyt tää. Mä vähän taitaa olla cricket sounds joka ilta. Mut Las Vegas, here I come. Hänen kanssaan. Ai tähän vittuin kuullukin, että se lainaa mun. Mitä? 15A. Joo, mun niinku kenkä ei oo tuohon jumiin, mutta kenkit. Really? Crazy. Meidän gate on L14, ei 11. Joku white guy alkoi puhua mandariinin siinä mä siltä. How are you better than me? Mä en edes opiskella silloin niinku. Siis onko tää vaan Amerikka, mutta silleen täällä haisee grease. Like I can smell the grease. Kato mäkki. Me verran päästään koneeseen. 2 miehiä tuijottaa mua. Ja kun näin kävelimme ohi ja präkäs suoraan meidän päälle. Tuoksu on crazy. Mun veli hävitti sen liput jonnekin. Okei, mä oon koteessa. Mä oon taas et ei saisi olla reppuja tossa, mut silleen whatever. Nyt on nätti. Alasteettele. Bro. Mun korvat menee lukkoon. Nyt on kyllä sen verran turbulenssia, että en pysty nukkumaan. Mä näinkin 3 kertaa sit heräsin oikein. Mut me tilattiin nuudelit. Ländättiin, niin nyt me lähdetään. Eli just tultiin lentokoneesta. First thing mitä me nähdään. Onko mä menee sinne? Miten me mennä? Kaadimella alle 18. Lattiatkin. Ja mulle sanottiin täällä. Mulle sanottiin älä ota takkia. Mulla on miten kylmä. Sanotaan, että musta tuli tyli kipeä tätä. Mut äiti sanoi Las Vegas merch tätä. Kiva. Menemme Dunkin Donuts. Ủa lắc xỉa đấy. Có xong cái đấy đâu mà. Áo được cho nó nữa.
Ồ, đi. Chó. Cơm. Có bán cơm mà. Đi đi. Chín. Mua hai cho con ăn. Sáng đi lên xe nó bằng. Respect phải mong được parempaa. Không đó. Osa voi polttaa, mut ei marihuanaa tai kannabista. Mitä safkaa? Ăn cơm hay là ăn đồ? Vittu, mun sokkari kaikkialla. Mennään Ironissa safkattoon tai Tilatsi Girl tai jotain. Mä haluan ostaa tollasen magneetin jääkaappiin varten. Tôi con cầm rồi đi về bên đó lại đi. Đi về đâu? Me ollaan lento vielä tunti about. Oi, se on ihan hirveetä. Facts. Mä ostan itselleni magneetin, koska sit kun mä muutan, niin mä saan oman jääkaapin mun huoneeseen. Niin mä haluan magneetteja siihen. Ja nyt kun ollaan Las Vegasissa, niin mulla on jo merch-paita. Niin alle niitä on magneetteja, sit mun ei tarvitse ostaa mitään. Tän avaaminen oli a struggle. Asuisit ihan hitosti jalapeen noin. I think I'm gonna die. Tästä tuntuu ihan massiivisen chunky pikolta. Right. Attention guests in the boarding areas are friendly reminder. Spirit Airlines charge for all carry-on luggage. That includes any second item or roller bag that could take place in the overhead compartment. You do have one. Back. Okei, me ollaan Hudsonissa. Mä ostan tän magneetin mun jääkaappiin. Oh my god, tän on The Weeknd. Voi mitä mä maksan? Okei, almost. Okei, nyt me on niinku 1,5 tunnin matkaa. San Jose. Tai joku äänenvaimennus. Joo. Ja mun mielestä Spirit on, se on niinku tosi halpa kone. Ja se on oikein vähän paskanen, koska ei oo mitään screen. Ei oo mitään screenia, mut sillä mä oon nukkunut niin hyvin tällä koneella. Et sä nukkunut Finnairilla? En, mä nukuin niin paskasti siinä. Ja sit kun tää ländäs ja nous, niin se oli tosi smooth mun mielestä. So. Lentokone demonit, man. Joku fräkäs. Eikö mä pistä hengittää? Toiseen Durianille. Ei, tää on mun mielestä vähän niinku täyttynyt kananmuna. Tää mies meidän ees on silleen. Bro, äiti oli jossain tuolla. Se todesta. Täällä haisee, koska joku fräkäs. Lopeta. Oikein vähän YouTube-videoa vielä. Kiva. Korotti lukkoa. Nyt haisee bagel. Haisee leipä. Vähän se. Ai oli kiva, kun riviä ees lähti. Me laskeudutaan. Ihanaa. Oi, se on niin nähtiin. Me ollaan aika matala, sille on näkynyt vaan vuoria. Me ollaan laskeutumassa. Ulos. Me ei päästä mennä Airbnbiin heti. Se on vapaa vaskoa iltapäivää. Kello on 7:30 aamulla. Ja sitten jolla pestään hampaat vessassa. Lentokone. Ei siis lentokentän. Mikä ainoa, kun mä uskallan.
Nyt on fresh olo. Vähän näyttää huulipunaa. Vähän dry. Puuta. Okei. Otetaan Revlonin rum raisin. Okei, lol, mäkin hävit äsken mun passia. Mut se löysi infossa. Taas ihan kuselta. Täällä on vähän viileää. Niin kuin... Takson tuolla. California love. Mennään lataksiin. Onko sen temppelipaikassa jotain? Mood. Okei, nyt pitää climb up this crap up. Ei jaksais. Kuulen kanoja. Ja nyt mä en kuule kanoja, koska ne puhuu niin paljon. Nyt. Ja ei ole kukko. Ei oikeesti jaksais. Se oli siinä. Ei vittu. Siis nämä maisemat on kovat. Ne oli äsken, mainitsin äsken tuolla. Ne oli niin kovat. Niinku... Ei jaksa enää. Okei, pari steppiä. Mut kattokaa tätä. Hetkonen, mitä mä saan tänne? Okei, nyt on 5. Niin hiton nätti. Apua. Mä oon vähän edemmäs. Nyt. Ai hitto. Mä tunnen kun kuihdun täällä, mut jättää kivät maisemat. Niin perä. Ehkä me oltiin just tuolla äsken rukoilemassa jotain. Ehkä joku 20. Niin 20. On meiltä auttaa meidän vanhempia. Siinä on siellä tunnin. Onneksi mä otin takseen mukaan. Me saatiin vettä sieltä. Kello on 11 just 20. Mä vaan safkataan näitä ja Svedu katoin. Näin kun 4 tuntia kun meidän Airbnb. Näin kun 4 tuntia kun me päättää meidän Airbnb. Joka on vitu ass. I wanna get out of here. Tää on niin tylsää, mut sillä nää maisemat on niin... To explain the taste, mä en kun maailman uudelleen. Kananmaku on kananpowderin niin maku. Siinä alussa, mut siitä se tulee siinä lopussa. Ja sit tää just kysyi mulle, että tuloks mä paskaa sinistä, niinku, koska toi bro kävi paskaa, se oli sinis/vihreä, se oli silleen... Oikein meille legit sanottu, että joo, olkaa yhdessä koko ajan, että älkää minkin different ways. Henkka meni niinku se pulloon ja Suvi meni kävelyt, kun sillä oli kylmä. Eiku, niin... No. Hyvin! Mitä on paljon? Oh, that's nasty! Mä sanoin mulla kun sieltä. Hyi vittu! Okay, that's disgusting. Tiedätkö Suvi tulee näytää, että onks muu? Todetaan öljykö? Öljy on meillä mehu vai kusta? Muistatko kun yritettiin juottaa Iskille kusta? Sinä yritit, mä sanoin hyi vittu. Suvi ei kannata tulla. Ei kannata tulla! Missä? Nyt vaan kuumottaa, me ollaan vedetty tässä niinku tunti jotain. Tunti jotain. Hänellä on huono olo, hänelläkin on ehkä pieni huono olo. Mä sattuu vähän päähän. Mä oon safkaa. Real, mäkin on safkaa mun nettiin, mä haluun Meillä on oikein puhelinaddiktio.
Niin on. Siis mutta anyways, kattokaa nyt maisemia. Me ollaan jo kyllästytty niihin, mut niinku... Oli niin kivat siellä ekat puoli tuntia. Jep. Ei. Onkohan pitkä tässä vlogissa? Sulla näyttää mulla nyt mihin klippiä mun kamerarullassa. Ystäväiseni ovat kahtaneet. Tuolla oli kissa tuolla alhaalla, mut yksi pois. No. Niitä ei tule puoli tuntia sitten. Tai 40 sitten. Vieläkin Venäjällä vitu ääs. Toi pelkää suoraan tuolla. Ei vittu. Triple combo attack. Nah. Aamupuhelin jää äsken. Okei, me safkattiin kunnolla niinku 6 tuntia sitten. Meidän vanhemmat on vieläkin tuolla. Mitä ei voi laittaa Airbnb sillä? No olikin Airbnb on vasta. Niin, että se tuli sitä kolmelta. Vittu, tää oli järsyttävää. Mut mä haluan safkata jotain. Ja meillä ei oo nettiä. Legit, sillä joo tää toimii sillä vähän aikaa. Mut vain mä kävin tonne ihan alas. Ja sit kävin takas ylös. Sit mä haluan safkata white people food tai niinku jotain ei vietnamilaista tai jotain asialaista, koska anna sitten Korean tai jotain, koska mä oikein haluan jotain. Mut me ei haluta vietnamilaista, me halutaan white people food. Me halutaan American staples. Miten se musta olisi? En tiedä. Niitä sitomia se oli. No. Mut se ei oo se, mitä voidaan syödä niitempää. No niin. Vituttaa. Okei, mulla on pari prosenttia jäljellä 2 tai jotain. Mä ollaan menossa meidän Airbnb nytten. Mutta me käydä tää vitun paska alas, niinku vittu. Tää on niin tragic, mutta on niin nätti. Tuolla on eri lajidelmia. On myös tällainen komistus. Tai kaunokainen, en tiedä, onko se niinku... Ton yksi on Annabelle Strained. Crispy. Safkataan sittenkin. Voi että mä tapan itteni. Okei, mä kuvasin tai suikuvassa mulla on vähän klippejä. Mutta tää Airbnb on niin vittu sketchy, like it's low-key vähän creepy. Mä teen toudan kohta, koska mä otan mun puhelit nyt. Mut like tuolla yhdessä huoneessa on legit koodin lukittu ovi. Se näyttää abandoned house ulkoot. Ja sillä mitä kauhean näkis. Okei, me käytiin suihkus. Ainakin minä Suvi. Nyt meidän mun mamma tekee safkaa sen. Oikein vähän. Alkaa. Oikeesti niillä jätkillä oli CeraVet. Niinku sitä facial washia. Joo, jokaisessa vessassa oli CeraVe-pullo. Tai niinku 2 sellaista niinku vihreä ja se sininen, se facial wash cleanser. Ja se rasva. Bro, I was abusing the shit out of those. Like, joka kerta kun mä pesin mun naaman siellä. Koska mulla tuli meikkiä sellaiset rasvaa heti perään. Kun mä olin tullut suihkusta. Like, I was abusing the shit out of those bottles, koska ne oli free. Se on legit hyvä. Mistä vihreä? Okei, mä kävin suihkussa, mä otan pito ass. Me mennään safkaan mökkiin. Siis ei Kaliforniassa edes on niin niinku lämmin, kun tyypit sanoo. Anyways, tässä on... Täyttää ihan jotain kauhutantalta. Love California. Mä en tiedä minne me ollaan menossa safkaamaan, mut jonnekin. Tässä kävellään. Omertaan jaista, eli mä otan screenshotin tosta. Mutta anyways, fun fact. Hän on koditon. Mutta ei sanonut silloin kotiin. Mä oon niin dead! Oli niin mäki.
Tää on niin hyvä. Suvi sen ai để Henkka meni. Vậy rồi lát nó đi vòng lại, phải đi vòng lại lấy cái xe. Suvi ja nää lähti eri suuntaan, kun olisi pitänyt. Niin lennettiin, mietitään, että on se missä. Mut safka oli hyvä. Se bill oli vain toinen $200. Ja nyt vaikka kävellä täällä. Tää on se weed. Tää on se leikkiva weed. Tää on se budi. Okei, kokeanpas on valot. Kyllä ylös back. Ja ylös back. Pääsimme vihdoin. Miksi? Vihdoin tänne ei hotellihuoneeseen. Airbnb. Vitun creepy. Nää tsekkaa onks täällä bedbugs. Ja toi vessan peili on tossa mun naaman edes. Mä vähän pelottaa. Vähän peloittaa. Peloittaa. Mä nukahin. Joo, ei sitä tapahtunut mitään interesting jälkeen. Jep. Hei hei.